Siemanko. Wróciłem. Dokończamy Steela Brainrot. Dzisiaj bez słuchawek, bo mam na głośniku. Mam czy nie? Poczekaj, ja nie. Chyba mam. O. To idziemy do Steela Brainrot. Ogólnie to udało mi się zdobyć jednego Brainrota takiego dobrego. Tu ogólnie ta aktualizacja doszła z tymi kościami. Ale niby ja mam, bo robię to Axolotla. I w tym momencie mamy Axolotla. Bandito Axolito. I patrzcie na to. Urkaleru, urkala. I 2T. Masu. Głowa mi boli strasznie. Jakiś taki odcinek pół godziny. Ja nie wiem, czy wytrzymam dłużej z tą głową. Bański? Ty Bajno dołączył. Siema. A co masz na górze? O! Salamina. Poczekajcie, ja do niego zadzwonię. Będzie na filmiku. Czekaj pan. Poczekaj pan. Czekajcie, będę znowu z tym Finem rozmawiał. Pipi korny. No ty, no czemu nie odbierasz? Czekaj, napiszę. Mä voin sanoa vain, että ei varastella. Sä oot tällä hetkellä YouTube-videolla. Mä teen YouTube-video, niin sä oot YouTube-videossa, niin ei saa varastella. No, wyszedł. O, no, Bański wyszedł. No tak, nie ma go. Teleportował się. Co ty tam piszesz? A ok.
soita sitten, kun sä saat niinku jo pelata. Mä jatkan vielä sitä kyllä YouTube-video. No dobra lekcja. To nie będzie go w tym momencie, ale jeszcze dołączę. Dobra, bandito jak solito. Może i nie zdążę. To Blueberry nie miała zawsze taką twarz? Dobra. Dobra, poczekaj. Piszę. Muszę coś tam na ten telefon zerkać. O, no i znowu. Ciekawe, co on tam pisze. Bo niby napisał, ale zablokował wiadomość. Dobra, czyli na dzwoni później. No i znowu mnie ta głowa boli. A wiecie co? Zespełnię się z nudów Lucky Blocka. Albo... No dobra, mogę sobie... Kupię sobie wypad na raz. No to już. Mogę mnie ten... No nie no! A zobaczymy co jest w craft maszynie. Jau, las nebitos! Car... Gurkil... Bahrain... Turba trutca pertrutca płotnik. Łop. Jebit. Nic nie zrobimy poza tym akcjonatem, którego już mam. Hajsami. Hi bro. Albo może dłuższy ten odcinek, nie wiem. No to jest 20%. Jo bro, dobrze, to dobrze, je? Tung sahu, ta sahu, sampolino, cocomelo, capibari, cocobello, chimpazzini, pananini, tortu, ghindrello, trallaliro, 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 hipopotamo, cocofando, elefando, bombardino. Co jest? Co to był za parkour? Say what? Czekaj, co? Ty, tam można kogoś tepnąć i się można uwięzić. Zobaczmy to. Mit potwierdzony! Hop, hop. I'm stuck. I'm stuck, na serio, I'm stuck. Nie mogę się ruszyć. A! I'm stuck. O, ballerina cappuccina! No,
poszedł. Turururu. Ballerina lololololol. Ballerina Ballerina cappuccina. cappuccina. Oh là là, espresso una signora. Oh là là là. Tonic, tonic. Hey day day, flower. Tudauji. Ballerina cappuccina. Oh là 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 là. Oh là. Las cappuccinitas dicen las capu. De Yamonier cappuccina. Hi bro. What are you selling? Gdzie jeszcze to jakieś inne zespół? Czap, czap. Czapa, czap, czap. Rainbow. Jakby tak Rainbow Traveler poleciał. Uj! Huskar. Szarna olala. Normal people. Normal people. Billionaire. Pipi kiwi, pipi kiwi. Pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi, let's all pipi kiwi, pipi kiwi. Pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi. 3, 4. Hoppa. Cepat. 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 Tortugin dragon fruitini. Tralaliro. Whoop up. Skok życia. I stąd trzeba spaść. Dapat. Dapat. To jest Brainrot God? Te sahur. Odbija mi. Poczekajcie. Dosłownie odbija mi. Tu inni mi coś powysyłali. Pokaż mnie to. Co jest? Co to jest? Gdzie? Do Filipa zadzwonię, czy będzie grał.
Filip odbierze. Błagam, Janku, odbierz. Ogórki. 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 Filip. Nie lubię. Tetete Saúl. I to robimy dłuższego, łapkę idę sprzedać badziewie. Nara. I co tu jest? Na pewno z góry nic. To stąd. No majku, baba pikury. Dobra, robię na początku jedno miejsce i będziemy awka robić. Ja tutaj sobie pooglądam. Coś zobaczę, jedną rzecz. Wam coś pokażę. Dobra, poczekaj. Puścimy tutaj kiwi. Kiwi! Widzicie te kiwi? Kiwi. A teraz miasto miata. Mas every blood that's the good together dangerous. Who be right? She's nothing like you and me, but she's always. As you said that, singing her mother. O, Bajski dzwoni. No nie mój. Bajski? Teraz telefon, ale lecę na
Siis mitä? Älä lähettele mulle enää ääniviestiä. Ai mitä? Ääniviestiä, mä en enää tykkää niitä. Miksi? Tykkää. Ja. No, Mä luulen, että sä teet jotain YouTube-videoa. Häh? Mä luulen, että sä teet jotain YouTube-videoa. No kyllä mä teen. Mitä? Kyllä mä teen tällä hetkellä. Mm. Niin. Siis, kauanko sä pelasit, että sä sait ton Truttonin? Haluatko sä väiski yhden tetetesahurri? Joo. Nyt mä voin tehdä, mä otan tää. Juu. 2, 5, 3. Haluatko sä yhden marsu? En mä. Mitä sulla tulee? Juu, tuuppa kattoo vähän niinku mun yläkertaa. Mä pystyn nyt tekemään ton, mutta Erik, mä en enää tee upgradea. Kun mulla on niin OP framerate, että mä haluan Juu, säilyttää näitä. siis tää ei enää siis saa. Uudistaa virus. Namur. Jag nu fyller på finns kupor och man kan ta vänja med rosmavetsamia. Nei, Väiski, No. muistatko sä? Nyt sun käytös oli Mr. Axolut. Bandito Axolit, niin ihan kun siinä Fortissa sun käytös, että sä puhut jotain välillä ja mä niinku selitän. No, mulla on tää Udinin niitun. Jep. Mä haen itse. Mulla on aika monta tässä pitäis olla... No, miksi sä Se on niin piakin Riberferobi. Juu. Gila, Väiski! Jos me otetaan vaikka Eetu tänne mukaan ja me löydetään Tralalero, niin tehdään se Tralalero, tiedätkö se juna? Joo, kato Erik, tää mun järjestys. Tässä on kaikki... Joo, juma! Sammo! Giraffa Ei, kun muun Väinö. Giraffa Giraffa celeste. celeste. Et sä muun servulla mua määrää. Giraffa Giraffa celeste. celeste. Giraffa Tai no celeste. olkoon, ota se Väinö, kun mulla on silti jo se Giraffa. Yksi. Niin sä saat ottaa se. On mullakin. Mä oon myynyt, ei kun mulla on yllä. Mä oon myynyt mun ihan siis siitä sapalaisia. No tehdäänkö Väiski näin, että jos tulee Tralalero, On mulla. et jos tulee Tralalero, mä otan sen ja sit mä kutsun Eetun, niin otetaan Eetu mukaan ja tehdään Tralalero, Los Traleritos. No kuka sen ottaa? No kuka sen ottaa? No voidaan tehdä näin, että se on ensin mulla, sit mä teen sunkaan YouTube-videon, se menee sulle ja Eetulle ei koskaan. No se, jos tehdään silloin, että kuka sen saa. No kuka ottaa vai aluksi? Eikö tehdään sillä, että jokainen voi ottaa ihan missä tilanteessa vaan? Ei tehdä näin. No olkoon, mut mä ainakin teen. Joo, mutta et mun servulla sittenkään. Kyllä mä voin. Sä et pysty ottaa mua täältä pois. Ai en. Nyt tänne tuli joku. Minkä mä otan? Mitä se haittaa? Tässä Miksi se. sä poistuit? Bro, mun brainrotit voidaan varastaa ihan milloin vaan. Ei siinä oo mitään. No, ai ei. Tuo Erik mun privata sermulla. Ok. Se on mulla vähän parempi, kun mulla on siellä semmonen... Mä voin kertoa sen nimen. Mikä se jutun nimi on, minkä mä oon ostanut. Sen pystyy täältä storesta ostaa. Ja sen nimi on Admin Command. Admin Command paneeli. Niin, joo, semmonen. Paljonko se maksaa? Mulla ei tosta. En mä muista, se oli joku 7 miljoonaa lopuksi. 7 miljoonaa. Tänne muun servulle ei mitenkään kukaan pääse, paitsi sä. Niin miten mä pääsen siis siihen? No siis Joinaa muhun vaan. Ai, ei kun se menee vie mut siirryä. Oota kun, noin. Noin, nyt mä joinaan. Mulle tuli viesti, että poistu. Opusti. Onko se viesti? No, taas sitä aika privata servu. Jos ei tää nyt kerran pääsee.
Vitsi kun mä ostin tuon Aatnikkoon. No joo, mennään sinne sun porhuun. Venä, mä katon. Ei oo enää sitä tyyppiä. Dobra, już nie ma tego chłopa. Pelataan kohta jotain muuta. Zagramy zaraz w coś innego. Joina. No. En ole aikaa mitään YouTube-videoa tällä tekemään. No kyllä olen. Ei ole puhu kauheasti mitään Puolasta. Juu, ei mua vaikka kiinnosta, jos sä et puhu puolaa. Kyllä mä ihan selittelen. Mutta et sä puhu melkein yhtään. Ai mitä siis puolaa? Niin tällä hetkellä. No kun mulla ei oo vielä mitään järkeä selittävää, niinku siis... Tiedätkö mitä selittävää? Jotain tällaista. Meni jutella. Dobra, to zaraz będziemy zmieniać grę. Leru. Tiedätkö sä Väiski, miten mä sanon leru mun YouTube-videoissa aina? No. Leru. Joo, ei tota oikein minä kannata ottaa. Mullakin on nyt ihan vitsistä. Juu, mä näin. Mä en tiedä edes miksi sä keräät niitä. Minä hyökkään. Joo, sulla on 4. Mä ostan kaikki varmuudenvuoksi, jos tulee joku. Mä ostan aina kaikkea mun ennen takia. No ennen kohta se ruokakartta, niin mä voin näyttää sille vähän. Ai ja tähän tarvitsee 4 udin tunnia sitä Sami Spiderin. Ja Orkalle ja Ritos tarvitaan 1 espresso signora, 1 tralita ja 2 olkareloa. Niin, Los Trallerit. Tässä on lentävä marsu. Rino, Tosterino ja Bombardillo, Krokodillo. Se me pystytään tehdä. Dobra. Bombardiro. Venä, sulla on ainakin 1 Rino. On mulla yläkerraskin varmaan. Ei oo. Mä myin sen mun yhden Riino. Juu, mä muistan. Mut Gela, muistaaksä Väiski siis miten joskus me tehtiin, että mä oon sun työntekijä? Joo. Nyt sä oot Ei mun. muuten tiedä, sen siiski on maassa. Se on hiiri. Tiedätkö sä, että Tung Tungi poistettiin? Niin. En mä tiedä kyllä mitä järkeä siinä on. Juu, en mäkään. Vitsi, jos se Tung Tung saa hurusunen. Ja kyllä vähän niinku... oli varmaan... Seuraava kun sä ostat ekan Nubiinipizza, niin ja siis se seuraava brainrotti, minkä sä otat, niin on varmaan sitten toi Tuntuntun sahur ja sitten ottaa niinku kaktu hippopotamia. Juu. Taikka ehkä se Tim Cheese sitten. Niin. Taikka kerää monta niitä nubiinipissaneita ja sitten alkaa spammaa massilla. Taikka ton 1 otat. Ja spammat Niin, massilla. sanotaan tästä, että Nubiinipizza, niin näitä. No, mulla menee sekaisin. Dobra, to... Ten. Idziemy na bazę. Vitsi Väiski, kun mulla olisi vielä toi turbotrutso, niin me oltais voitu tehdä turbotrutsoniin rituaali. No eikö sanoit, että sulla oli se turbotrutso? Niin. Mulla oli. No kavaa. Miałem trutca, ale miałem. No miałem, nie ma go. Tam nie mógł. O masu, kopapa pikoches. Tulla vaino halama massua. Tu halam massua. Massu. I'm sorry bro. Tanssitaan ehkä. Yo bro! Musa lecimy, Wiksa! Ballerina cappuccina bro! Ballerina cappuccina. Pa.
Haluatko sä, että mä vaihdan mun Venä Väinö. Mennään mun lobbyyn, niin mä otan minun massuskini. Miksi sä muuten otit sen pois? En mä tiedä. Obra von Samuelskina massu. Niin, Venä kun... Täällä olla. No. Mikä täällä on? Täällä on joku eventti. Täällä on saa fiinispaiteriini. Ei. Legi. Joo, bro. Täytyy täällä. Miten se eventti lähti jo? On se rahaa saa minispideriini. Tuli Los Angeles. Siis meniks siellä? Joo. No enää muhun sitten. Jup. Dobra. To... Ja to zdejmuję. Hops. No perin okso. I teraz massu. Massimaasu. Chyba massu. Talia. Arkistu massu. Bombritto. Jees, massu. Uma? Maasu. Chippi sopa chippa tum sahur. Banana. Pistola, pipi, potato. Pipi, potato. Bombardiro crocodilo. Okei, bombardiro crocodilo. Hyvä. Dobrze. Mä otan pidon. Oma massu. Massu. Okei, eka bombardiro. Bombardiro crocodilo. Joo, mä kuulin. Crocodilo. Where is to my massu? No massu! Massu! Jei. Eikö mä möin ton mikä toi oli, Sigma Boy. Sigma Boy. Miksi? Joo. No ei saa tee mitään. Onko mä menen mun servulle? Mutta nyt, eikö et joina mua? En mä joina sun, kun se riittää, että mä menen mun servulle, niin sä oot jo siinä. Vain on massu. Massu. Näkyykö sulla ne, että täällä on ne jutut? Näkyy. Massu. Massu. Mutta että mä otan sitten sen massu. No kun mä oon tehnyt eniten tässä niin hommaa. Ai missä? No tässä, että me saadaan toi. Ai, no kyllä sä saat. Sä saat. Enkä mä. Papinksalla kurklallalalla. Suli sulalla. Massu, mami, massu. Massu laula tunk tunk. Mitä? Näinkö sä ton Maresun? Joo. Dobra widzowie, to by było dzisiaj na tyle. Siemano!